Terve YouTube! Elikkä nyt mä oon tosiaan vähän hiljempaa, koska muut vielä nukkuu, on aamu. Itse asiassa jouluaamu, ei aaton aamu, vaan tämä ihan virallinen joulupäivän aamu. Ja hyvin on kyllä nukuttu ja lapset oli ihan lapset kuin lahjat. Oli ihan mahtavia ja sille ja nyt teki tämän mun uuden mahtavan tabletin myötä, niin mä voin vihdoilta tekemään mun kanavalle parempia videoita. Mutta aloitetaan nyt heideillä. Ja tässä mä nyt vaikka puhun vähän nyt vaikka jostain joulusta ja kaikesta semmosesta. Joo, tämä ei nyt ole niin. Tämä nyt ei ole niin nouka. Koska tämä on minun Kraltopia-tilini. Nimini myös. Niin. Elikkä tästä on voinut aika surkee vaan tästä alusta. Ok, sanon korjua. Joo. Osaan kyllä pelata häideitä, mä oon ennenkin pelannut tätä mun siskon. Pikkusisko, mistä olen aiemmin jo maininnut, niin hänen puhelimella oli heide. Nyt siskokin sai uuden puhelimen. On tosiaan tosi pieni. Napauta taloasi ja mä haluan sen vetämällä pensselisen yli. Näin, nyt mulla on talo. Ja vilja. Mitähän täältä tulee? Ui, meidän ekat 3 kanaa. Kuulostaa hyvältä. Joo, ruokitaan sitten kanat. Ja tosiaan älkää ihmetelkö, jos mun ääni on tässä vähän hiljainen ja elikkä nyt nää on tässä alkuun näköjään ilmainen. Tiedä minne tuleekin vierata. Jepii, mä olisin level upi. Päiviä olen Mike ja minulla on mölly lähellä kylää. Mikä on tämän upean farmisiin nimi? Mr. Gamer 125 on. Mukava nähdä, että joku huolehtii paikasta. No, nähdään taas. Hienoa, kaikista tästä vehnästä kannattaisi nyt leipoa leipää uudessa leipomassa. Meillä ei ole kyllä ihan vielä vehnäpalvit. Ootetaas pikkuhetki. No niin, olen nyt 3. maanviljelijä. Ei siinä hermukaan voi mennä. Ja mä saan taas uinkin. Niin muuten joo. Nythän mä saan täältä ostettua uunin meille. Laitetaan sinne väliaikaisesti tähän. Ei jaksa nopeuttaa sitä. Sitten täältä tätä. Mä kyllä teen nyt näin, mulla on aina kun mä fellaan heideitä, niin mulla on ollut tämä ongelma, että kaikki pitää olla symmetrisiä tässä. Nyt mä voin kylvää tähän taas vähän vehnää.
koska tänne ei leipomo on auki. Leivotaan leipää. Juu, leivotaan leipää. Tehdään tuoli kivellä leipää. Nice. Suoritan leipominen loppu valittomasti tapahtumalla leivän alla olevaan opetuspainetta. Tuoksuu hyvältä. En ehkä, koska mä en halua näin heti alkuunkaan tuhlata yhtään timanttia. Koska ne tulee sitten olemaan alakkaita. Mutta, no. Tien varsikoju avautuu tasolla 7. Voi tuossa on Jesaja. Katsotaas mitä mä saan ensitasolla uutellissa tätä leipää. Avaat nämä palkinnat. Plus 100 coins ja 1 timantti. Onks mulla seuraajia? Ei näköjään ole. Mutta ensitasollahan tämä tulee. Mutta täällä sanotaan vaan, ei täällä koska. Jos tämä tulee ensitasolla. Niin tässä sanotaan vaan, odotellaan. Tänä. Mäpä laitan tän pausille siihen asti, että tää leipä on kasvanut. Okei, pieni tällainen ajanvattaus, eli meille on tulossa täällä tällainen, tai tuli näköjään jo. No niin, level up. Kivaa. Tavaraekka tulee. Mennään vähän luisuus. Rintas. No. Eka. Lasten tarhaa. Nähtyy niitä munia. Ja joo, tosiaan sain rehumyllyn. Sitäpä ei hirveesti olekaan. Se on jopa kun avautuu tosilla 5. Ihan kiva. Mä pääsen vähän laajentamaan tätä meidän faamia ja Fabion kalastamolle lähtee siitä. Istutetaanpa lisää siemeniä. Muistatko miten se tehtiin? Napauta pelto. Mikä se on? Oho, asiakas. Mitäs hän haluaa? Toinen vieras päästä kysyy, mitä asiaa hänellä on. Tuleeko tuo ihana tuoksu täältä päin, mutta missä on minun, mutta missä minun tapaani on? Nimeni on Joan. Voisitko myydä tämän minulle? Minulla on yksi leipä. For 15 coins. Jos mä sanon odota heti. Töt töt, tavarekka on saapunut, valmistaudu tilausten tulvaan. Tilaustaulu näyttää, mitä tilauksia on saatavilla. Ansaitse rahaa ja kokemusta toimittamalla niitä. No, mikä sitten? No niin, level uppi taas. Kirka. Eiku. Lasten tarhaan. Sen oli kyllä matka mennä kirkolle. Vankin tehdas. Minähän tämmönen toinen leipä täältä. Aha. Tästä ei tullut ihan oikein symmetrinen, mutta aika korjaan sen. Näis. Sitä rahaa tästä. Lasten tarhanpa vaan siitä. No niin, Gregi. Joo, anteeksi, jos mun ääni on vähän painessa. Se on. Jos tarvitset työkaluja, tule käymään, niin voin hankkia niitä minulle. Aha. Tarvitsemme työkaluja alun varailemisen. Käydään Gregin farmilla. Otetaan eka nämä.
Pitää tulla farmille. Muista tarkistaa mitä teidän varasiko, jos ne on myynnissä. Eihän mä kyllä vielä... Eikö saataisko näitä me? Ihan se on. Mukavaa, että kävit muistutin, että voit käydä luona, niin tai kaveriesi luona milloin tahansa. Ai niin, nämä kaverit pyynnöt. Mä pyydän mun siskoa. Koirafarmi. Palaajaa ei löytynyt. No mä pyydän sitä joskus vähän myöhemmin. Olispa kyllä kiva olla joskus itsekin näin hyvä. Mutta eihän sitä ikinä tiedä, mitä aika näyttää. Mutta joo, eiköhän tää video ollut tässä. Joo. Eiköhän tää video ollut tässä, koska mä en halua tehdä näistä hirveän pitkiä. Joten tuota... Se on Mr. Gamer täällä ja se on moro.